Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtäjöherr. Ja tervetuloa katsomaan halpaa tavaraa Kiinasta kauden 4 ensimmäistä jaksoa. Ja mikä sen parempi esine näin kesällä olisikaan kuin ulkolelu. Ja tässä se on. Eli jälleen kerran muovipussissa tulee. Ja sisältähän löytyy drone. Tarkalleen JJRC-DHD-T2, ja tässä on tosiaan 2 megapikselin kamera. Ja hintaa täällä oli alle 28 euroa, eli 27,33 euroa tarkalleen. Ja muuhan on tosiaan entuudestaan jo drone, eli tässä Hawk M15. Iso drone, tästä on lyhyt videokin ilman kameraa. Niin nyt on sitten tosiaan pieni drone kameralla. Eli hyvä tämmönen, vaikka onkin ruskea pahvilaatikko käytännössä, niin tuntuu, on niinku hyvä. Hyvä kotelo. Ja sieltä löytyy sitten aika hauska, siis tämähän on ihan niinku kameran näköinen. Täh? Tuo! Mä jo olin silleen, että missä se drone on? Aika erikoinen pakkaus. No, nyt on laatikko tyhjä. Eli katsotaan ensimmäiseksi, mitä tässä on. Tässä on USB-johto. No, avataan saman tien. USB-johto löytyy, sieltä löytyy varapropelleja. Vai joo, on varapropellit, eli tuot löytyy itsessään jo valmiiksi. Eli jokaista propellia niin löytyy yksi kappale lisää. Löytyy ruuvimeisseli. Sitten on USB-johto, jossa tosiaan toinen pää on tällainen, katsotaan mihin se menee. Ja sitten löytyy USB-johto, jossa on taas tällainen pää. Sitten löytyy, olisiko tää niinku suoja? Että jos sä törmäät johonkin, niin sitten propellit eivät osu mihinkään, todennäköisesti. Eli mähän en ole nyt katsonut ohjekirjaa vielä. Kuuluuko mun edes avata tätä, vai onko tässä joku automaatti? Helkkari. Ei uskais painaa mitään, että se vaan niinku lähtee täältä. En mä tiedä. Ehkä mä en nyt katson ohjekirjasta, että miten sen saa ulos. Ohjeet on sekä kiinaksi että englanniksi. Näin, eli sieltä tosiaan löytyy, siis tämähän suorastaan jo nyt niinku, tiedän olen mies, mutta tämähän on siis söpö. Eli siellä näkyy se kamera, sitten siellä näkyy akkua. Hitsi on söpö. Eli täältä löytyy johto, jolla me voidaan liittää tämä kopteri suoraan tähän. Sanotaan nyt tätä ohjaimeksi, vaikka tämä näyttää kameralta. Tai sitten vaihtoehtoisesti voi suoraan ladata tällä USBilla tosta. Jos me liitetään pikkukopteri tähän, niin siinä tapauksessa me käytetään tätä toista johtoa, joka menee kiinni tohon reikään, joka menee tänne reikään kiinni, näin, ja tätä kautta voimme ladata kopteria. Eli aika hauska idea, että sun ei tarvitse ottaa välttämättä sitä kopteria irti. Ja tietenkin kopterihan vaatii SD-kortin, ja se meneepi sitten tonne. Ja siinä nyt on lähikuvassa vielä sitten itse kopteri. Siinä on SD-korttipaikka tuossa, siellä on kamera. Ja siellä on sitten toi latauspaikka. Ja mitään muitahan, tässä ei ole mitään näppäimiä eikä mitään. Mutta tosi kiva, tää on tämmönen metallia on tää ulkokuori. Ja ohjaimessa niin kuvia otetaan tällä näppäimellä, ihan niin kuin voisi ajatellakin. Sitten on, tämä on siis kaasu eteenpäin ja taaksepäin ihan normaalisti, ja täällä on taas sitä vasemmalle ja oikealle. Sitten on hieno säätöä tässä niin vasemmalle ja oikealle kääntymisessä. Sitten on nopeussäätimiä, on noin. Sitten on headless mode tai yhden näppäimen palautus. Eli se palaa täsmälleen sinne, mistä se lähtikin. Eli oletettavasti sun luokke tosta näppäimestä. Sitten tässä näppäimessä niin voi flipata, eli kääntää sen ympäri. Ja sitten tuossa eteenpäin taaksepäin, niin hieno säädöt. Ja sitten on vasemmalle ja oikealle lennot, eli täällä oli kääntymiset, niin tässä on niinku lentäminen. Ne on siinä, ja nämä muut on feikkejä näppäimiä, toi on feikki näppäin, ja siinä on yksinkertaisesti päälle pois.
Ja vaikka hienosti ohjekirjassa lukeekin täällä, että all parts included, eli kaikki osat sisältyvät, niin pattereita ei sisälly tähän ohjaimeen, eli tänne menee 4 kertaa kahdenaan paristot tänne näin. Mutta joo, eli seuraavaksi varmaan, niin hän tota nyt kiinni alan laittamaan tässä kohtaa, niin ladataan pikkukaveri, jonka jälkeen mennäänpä itse testaamaan, miltä tuo näyttää tuo kuva. Semmoista oli lennellä tällä dronilla, ja kuvanlaatuhan on ihan ok, siinä ei ole mitään, se on 10 megasta se kuvaa 720p resoluutiolla, ja 2 minuuttia suunnilleen kestää akku vain, kun sä kuvaat, ja se huono puoli tässä on tässä itse kopterissa, joka periaatteessa voitaisiin vain päivityksellä korjata, mutta tämmöiseen tuskin on semmoista tulossa, että jos sä kuvaat yli, onko se nyt niin kuin 2 minuuttia, niin se tekee sulle automaattisesti toisen klipin muistikortille, ja se ensimmäinen klippi niin korruptoituu, ja sitä ei voi millään katsoa. Eli aina täytyy itse muistaa, niin kuin tyyli minuutin välein aina sammuttaa nauhoitus ja käynnistää se uudestaan, niin sitä ainakin pysyy niin kuin klipit kunnossa. Saattaa olla hyvällä tuurilla, että se oikeasti pystyy sen tekemään, mutta mulla kävi nyt niin kuin tosi usein se, että se korruptoitu se eka klippi, ja sen takia aina niin kuin joskus alkaa kuvaukset keskeltä. Eli tosiaan 2 minuuttia kuvatessa, ja sitten jos et sä pistä kameraa päälle, niin noin 3 minuuttia pystyt käyttämään. Ja tätähän tosiaan pystyy lataamaan täältä sivussa olevasta reiästä, tai jos sä laitoit sen suoraan kiinni tähän, niin sä voit ladata tämän kauko-ohjaimen omista pattereista, tai sitten sä voit laittaa vielä kauko-ohjaimen tosta lataukseen, jolloin se ei käytä kauko-ohjaimen omia paristoja, ja lataa kuitenkin kopteria. Kauko-ohjaimen omia pattereita ei tietenkään pysty lataamaan tosta. Sitten tässähän on, tämähän on kamera, niin kopterissa on täällä tämä kytkin, jossa on niin kuin off-asento ihan vasemmalla ja ihan oikealla on sitten se normaali lentoasento, niin keskellä on ihan kameramoodi, eli silloin tässä kopterissa aktivoituu ainoastaan kamera, ja kun sen kytkee tänne kameran sisälle siten, että kamera osoittaa eteenpäin, eli laittaa sen näin ilman toki tätä suojusta, niin silloin tästä ihan vaan klikkaamalla niin se ottaa kuvia ton reijän aukkautta tossa. Ei, tämä on ihan feikki reikä. Tästä näkee, se vilkkuu vihreä valo tässä, kun sä oot painanut nauhoitusta. Se on niin kuin ainut funktio tällä. Ja sehän on tosi epäkäytännöllinen, koska sä pidät sitä näin. Niin se vihreä valo vilkkuu tonne alaspäin. Sä voit aina kääntää sen näin, että no, lähtikö se nyt oikeasti päälle. Toki kyllähän se päästää beep-äänen siitä, kun se lähtee päälle, eli siitäkin sen tietää. Mutta eli siis tommonenkin ominaisuus, tätä voi käyttää ihan kamerana, mutta siis se ei ehkä nyt niin kuin ole siihen kovin hyvä, näin voisin sanoa, että siis kuvia sä saat nyt otettua puhelimellakin. Et ehkä enemmän tarkoitettu, että sä saat siellä ilmassa videokuvaa.
se lataa tosiaan suhteellisen nopeasti, emme kuin se 40 minuuttia, että on ladattu täyteen. Se on ihan kiva, koska siis se lentoaika on tosi lyhyt. Sisällä on kiva lennellä, varsinkin siis tämä suoja päällä, niin eipä haittaa vaikka miten päin. Ja sitten aika hyvin kattoonkin sä voit painaa tämän. Ja se, vaikka hän nyt ropelit osuukin tuohon noin, niin se ei kuitenkaan ole tehnyt mitään vahinkoa mulla. Et mä oon ihan huvikseni pantanut mennä täyskaasulla kattoa päin ja katsonut, mitä tapahtuu, niin ei käy mitään. Että se hyvin kuitenkin on suunniteltu toi laite tossa. Tähän saa tietenkin itse vaihdettua, jos lähtee purkamaan tätä, niin isomman akun, jolloin saadaan se lentoaika niin kuin 4 minuuttia ilman kuvausta, joka on jo sitten niin kuin ihan ok. Jaksaako sitä lähteä sitä juttua tekemään, sitä on eri asia. Ja kun miettii, että tämä maksoi kuitenkin sen alle 28 €, niin onko tuo akku riittävä siihen? Se vähän siis ärsyttää kyllä, kun sitä joutuu lataamaan niin usein, mutta kyllä mä sanoisin kuitenkin, että tämän hintaiseksi niin se on ihan niinku riittävä. Siis kyllähän on jotkut isotkin, ne pysyy niinku ilmassa 5-10 minuuttia, niin että sitten tämmöinen pikkuinen pysyy niinku 3 minuuttia ilman kuvausta, niin se nyt ihan ok, näin sen voi sanoa. Ei, niinku, ei hyvä, mutta en mä sanoisi sitä, että luokatonkaan. Että. Ja tosiaan niin ulkonakin pystyy, vaikka vähän tuulee, niin pystyy kuitenkin suht ok lennättämään. Ei ole mitään ongelmaa, että se heti pienimmässäkin tuulesta niin paiskautuisi alas. Kiva kuvauskopteri. Hinnasta paha sanoa nyt silleen, että onko tämä sen arvonen. Kyllä tämä on sen arvonen, jos sulla, sä haluat tällaisen. Et niinku, jos sulla on käyttöä ja sulla ei ole laittaa rahaa enempään kuin 30-40, niin tässä. Sitten jos sulla on rahaa laittaa niinku 100 €, niin älä ota sitten tämmöistä. Ota sitten semmoinen 100 € juttu. Siitähän se on nyt kiinni tässä näin. Että. Jos haluat halvalla dronein, jossa on kamera, tämä on siihen juttuun. Jos haluat halvalla vaan dronein, niin sitten löytyy muitakin, jossa ei ole kameraa, joka on sitten parempi kuin tämä. Lähinnä nyt sen takia, että siihen tulee sitä koko ajan kaikkea muuta ja sitten hintakin tippuu, kun ei ole sitä kameraa siinä. Itse dikkasin tästä näin. Valot on vähän semmoiset, että mitkä tuossa on, että jos vähänkin on niinku aurinkoista, niin sä et erota sitä sieltä ylhäältä ilmasta, miten päin se on. Etkä edes sisälläkään erota kauheasti, että miten päin ne valot on. Että joutuu aina vähän niinku testaamaan kääntämällä sitä ja katsoa, että mihin suuntaan se lähtee, sitten tietää, miten päin se on, jos sattuu pyörähtämään siis. Mutta ei siinä, tämmöinen jakso tällä kertaa. Kiitoksia kaikille ensimmäisen jakson katsomisesta. Näkemiin! Hop, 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 h